Siihen kuuluu tähän OEM-puoleen niin kuin tietysti pakoputkikomponentit lähinnä, kun nykyään on tämmöiset niin kuin saastejärjestelmät ja muut on, ja me tehdään enemmän niin kuin putkikomponentteja näihin. Ja sitten on tietysti ihan niin kuin ahtoputkia, vesiputkia, niin mitä pääasiassa tehdään näille. Ja materiaalina näissä pääosin on niin kuin ruostumattomat niin kuin valtaosana. Ja toki on pinnotettuja, mikä on se meidän vahvuus myös sitten sillä puolella, kun ei olla ruostumattoman tuotteen puolella. Ja toki näissä on sitten laatuvaatimukset on paljon tiukemmat, voisi sanoa, ja sitten tämä kirjanpitoseuranta jälkeenpäin pitää selvittää ja löytää, että mistä materiaalista tehty ja näin päin pois, niin siellä on niin kuin se tekeminen. Vahvuudet oikeastaan niin kokemuksen kautta, niin me ollaan niin kuin, asiakkaathan tietysti meille lähettää nämä kuvat ja me niiden perusteella sitä tehdään, mutta me koitetaan tehdä siitä sitten meidän tuotantoystävällinen siitä tuotteesta, jolloin me saadaan vähän kustannuksia kuriin ja sitten käydään asiakkaan kanssa keskustelua, että jos tämä soveltuu ja sitä kautta ollaan saatu niin kuin säästöjä ja tuonne asiakaskuntaan. No joo, mulla on noin raskaan puolen tuotteet, eli pakoputkistot, hiukkassuodattimet, katalysaattorit on mulla, ja sitten meillä uutena palveluna on hiukkassuodattimien puhdistukset, mikä on nyt ottanut tosi isoja harppauksia eteenpäin, että asiakaskunta on löytänyt tämän palvelun hyvinkin, ja se on niinku se, mikä meillä on etuna, että me ollaan 3 vuorossa tehtaalla ja voidaan niinku puhdistaa periaatteessa yhtä päivää tuossa tuotteita, niin me ollaan nopea toimija silloin tällä alalla. Joo, siis enemmän tämä painottuu niin kuin työkonepuolelle tällä hetkellä tämä tekeminen. Ja siellä tosiaan niin kuin vaatimukset, kun ajattelee, että mitä työkonepuolella tuolla kentällä, kun ne liikkuu ja toimii, niin nehän on aika kovakin tavallaan sillä lailla, mutta heillä on ihan selkeät speksit sitten tietysti näissä kuvissa ja muuten, että sen mukaan lähdetään toteuttamaan. Ja asiakkuuksia tietysti niin kuin pääosin kotimaassa, mutta tällä hetkellä meidän tuotteita menee, komponentteja ja muita menee niin kuin ulkomaillekin. No se on juuri tätä, mistä tuossa vähän kerroinkin, että haetaan sitä mahdollisimman niin kuin meille soveltuvaa ratkaisua ja sitä kautta niin kuin helpotusta sille asiakkaalle tuohon tuotteen valmistukseen. Niin materiaalidenkin osalta kuin sitten ihan itse tuotteen osalta. Joo, asiakaskunta on niin kuin laaja, että meillä on tukkuliikkeet, korjaamot asiakkaina ja tehdään työkonepuolelle paljon niin kuin puhdistuksia ja uusia suodattimia valmistellaan, että hyvinkin laaja on asiakaskunta meillä. Joo, omalta osalta niin kyllä kasvua haetaan koko ajan, mutta toki siellä on haasteita, kun siellä on kisailijoita. Ja siinä mielessä niin kuin itse näen, että se meidän kiinnostavuuskin tällä puolella, niin kumminkin tämä meidän laite ja tämmöinen tietynmoinen automaatiotaso, niin se on se, mikä asiakaskuntaa kiinnostaa. Ja tietysti tämä meidän laatupuoli, mitä meillä on, nämä sertifikaatit ja muut, niin kyllä ne on niin kuin isossa roolissa silloin, kun näiden isojen tekijöiden kanssa lähdetään niin kauppaa tekemään. Näin hyvänäkin, että kyllä meillä kasvun tie on ja ollaan niin kuin nousemassa tästä ja varmasti laajennutaan enemmän niin kuin ulkomaan toimintaan näiden tuotteiden osalta. Kyllä juu, ja itse ainakin niin kun olen huomannut, että näissä nämä niin kun henkilöidenkin, niin kun, että keskenään ollaan vähän samoilla niin kun ajatuksilla ja tahtotiloilla, niin silloin sekin on niin kun ollut aikamoinen etu kuitenkin tämmöisen niin kun luottamuksen ja sitten tulevaisuuden niin kun rakentamisessa. No joo, siis kyllähän oikeastaan se lähti asiakaskunnasta liikenteeseen. Tuli toivetta, että kun me valmistetaan DPF ja putkistoa ja muuta, että tämä sopisi meille. Ja
tutkittiin asiaa ja päädyttiin tähän ratkaisuun ja ihan oikein ratkaisu ollutkin, että ollaan saatu niin asiakaskuntoon uusi palvelumuoto ja asiakkaat lähettää meille hiukkassuodattimia puhdistukseen ja me puhdistamme ne ja taas palautuu uudelleen kiertoon, että se on ihan tämmöistä niin NS-ekologista toimintaa sitten meiltä. Lähinnä niin tämä vihreät arvot, kun ne on kuitenkin niin kuin kovasti tapetilla tänä päivänä, niin kyllä nämä meidän asiakkaatkin, varsinkin tällä OEM-puolella, niin on kovasti kiinnostuneita ja tietysti sekin on yhteistyötä, että minkä verran sitten on niitä vaatimuksia niin kuin heidän asiakkailta taas kentällä. Mutta tämä on niin kuin yksi, mitä meidän täytyy seurata ja se on sitten yksi osa tätä tulevaisuutta.